Niin. Tervetuloa taas katsoa mun videota. Tänään meillä on tarkoituksena katsoa vähän refleksitreenejä. Ja ensimmäisenä olisi vuorossa sellainen treeni, missä me heitetään tuohon rebonderiin aika läheltä. Ja sitten laitetaan silmät kiinni. Ja sitten kun sä kuulet sen, että se on osunut siihen, avaat silmät ja yrität mahdollisimman nopeasti iskeä siihen palloon. Sitten seuraavaksi meillä olisi tarkoituksena tehdä sama homma, mutta vaan niinku, että sä heität sen vähän niinku enemmän sivuun päin. Että sit sä vähän niinku heittäydyt siihen palloon sit kun se tulee. For a different view, and nothing else matters. Never care for what they do. Treeninä. Meillä olisi vuorossa sellainen treeni, että me heitetään pallo ilmaa ja sama juttu kuin siinä ensimmäisessä tokassa treenissä. Mutta nyt vaan sit kun se osuu maahan, se pallo, niin sä heittäydyt siihen palloon. Ja sit kun sä oot heittäytynyt, niin nostat pallon vähän ilmaa, että sit sä tiedät, että se varmasti pysyy sulla. Yeah.
kiitos, kun katsoit videon. Muistakaa tykätä videosta ja tilatkaa kanava. Se olisi moro.